Olet tervehditty, Maria, sinä armon saanut, Herra kanssasi. Älä pelkää, Maria, Jumala on suonut sinulle armonsa. Näillä ihmeellisillä sanoilla enkeli Gabriel ilmoitti Marialle, että hän synnyttäisi pojan, joka perisi suuren Daavid-kuninkaan valtaistuimen. Aika pian tämän jälkeen Maria meni käymään serkkunsa Elisabetin luona, joka asui Juudean vuoriseudulla. Se oli kahden vastakkaisen ihmeen tapaaminen. Nuori tyttö, joka oli tullut raskaaksi miehen kanssa makaamatta, ja vanha, hedelmätön nainen, jonka kohtu yllättäen paisui elämää. Elisabet tervehti Mariaa sanomalla, siunattu olet sinä naisista siunatuin, ja siunattu on sinun kohtusi hedelmä. Miten outoa ja ihmeellistä, enkeli kutsuu Mariaa armon saaneeksi. Ja Elisabet, joka itse on koko avioliittonsa ajan kantanut siunaamattoman leimaa, kutsuu häntä naisista siunatuimmaksi. Silti mietin, nousivatko nämä tervehdykset kummittelemaan Marian mielessä myöhempinä vuosina. Lävistikö näiden siunattu olet sinä sanojen miekka hänen sielunsa, kun hän näki poikansa raahautuvan ristiään kantaen läpi Jerusalemin Golgatalle, sanoin tavoittamattoman tuskansa paikalle. Kaikuiko enkelin lupaus, että hänen lastaan kutsuttaisiin korkeimman pojaksi? Pilkka hänen korvissaan, kun hän katseli katkeraa tuomiota, joka oli naulattu Jeesuksen yläpuolelle ristiin. Jeesus nasaretilainen, juutalaisten kuningas. Tekikö hänen mieli ajatella, jos tämä on siunattuna olemista, minä en tahdo sinun siunaustasi, Jumala? Emme tiedä. Kirjoitukset vaikenevat. Voimme vain kuvitella. Tiedämme kuitenkin, että Maria oli mukana opetuslasten joukossa yläsalissa, kun pyhä henki laskeutui tulena heidän päälleen. Hän rukoili ja etsi Jumalaa samalla tavalla kuin hekin. Varmasti hän tutkiskeli omaa sieluaan, mutta tarttui samalla Jumalan lupauksiin. Rakas taivallinen Isämme, kiitos, että sinä valitsit Jeesuksen äidiksi juuri Marian. Hän ei ollut rikas, kuuluisa eikä arvostettu. Kuitenkin sinä annoit hänelle suuren tehtävän. Kiitos, että Maria luotti sinuun ja otti tehtävän vastaan. Anna meillekin tehtäviä, joilla voimme palvella sinua. Jää siunaamaan meitä tulevana yönä ja seuraavana päivänä. Kuule meitä poikasi Jeesuksen tähden. Aamen. Oikein hyvää yötä kaikille.